Tervehdys kaikki Eelis Channel-kanavan katsojat. Ja tämä on aivan ensimmäinen video tai toinen video on testivideon jälkeen tänne kanavalle. Mitä mulla ei ollut siis niinku ikinä ennen YouTube-kanavaa. Mä en tiedä mitä mun pitäisi tässä puhua. Mutta joo, minä olen ja tämän kanavan nimi on Eelis Channel ja niinku kuvauksesta lukee, että tänne tulee vähän kaikenlaista. Ja tänne tulee vähän kaikenlaista. Joo. En mä tiedä, oliko mun mitään muuta sanottavaa, että jos tykkäsit videosta, niin laita peukut pystyyn, vaikka en mä tässä kyllä mitään erikoista tehnyt. Ja sitten kannattaa tilata se kanava, niin uusimmat videot ja muutenkin. Joo. Tervetuloa tosiaan tänne Eelis Channel-kanavaan, nimittäin YouTube-kanavaan. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!